Se on hyvää huomenta ja tervetuloa Tapioteen kyytiin. Se on tänään nätti ilma ulkona. Se on täydellinen syy laittaa pyörä vähän laukkuja kiinni, pakata lätynpaistovehkeet ja lähteä ulos ajahan ja paistaa lättyjä. Pyörän mittari näyttää tällä hetkellä 1980 kilometriä. Ja arvioin, että lenkille tulee mittaa semmonen 30 kilsaa, joten tänään tulee sitten 2000 kilsaa pyörän mittariin täyteen. Taas menee tonnit rikki. Tällä tavoin sitä sitten päästiin lähtemään. Nyt voi muuten sanoa, että alkaa olemaan kohta viimeinenkin lehti lentänyt puusta pois. Tätä tietä pitkin on moni lenkki starttaitu tässä vuoden mittaan. Tässä näkee vuoden kierron. Täytyypä kyllä sanoa, että mä en ole aikaisemmin maantiepyörällä tällainen ihan marraskuun kynnyksellä enää lenkkejä tehnyt. Mä oon laittanut tähän nuo DMR Valtin flättipolkimet, koska nyt on ollut iltaisin niin kylmä, että ei ole ennen viihtynyt lenkkaritelassa ajella. Käytän siis lenkkareita noiden varvaskoukkupolkimien kanssa. Ne on hyvä kombo. Mutta taas lämpimämmät kengät ei oikein varvaskoukkuihin mahu. Niin minä olen pistänyt tähän flättipolkimet ja kas kummaa. Nyt kun lokakuu on vaihtumassa marraskuuksi, tulikin niin lämmin päivä, että lenkkareilla taas tarkenee. Mutta ei se mitään, mennään flätteillä. Tämän päivän suuntana tällä lenkillä on Karhusaari. Ja tarkemmin ottaen Karhusaaren venesatama. Mä oon jotenkin tykästynyt että jos haluaa tehdä tämmösiä kahvinjuonti- ja lätynpaistolenkkejä taikka muuta vastaavaa, vähän tämmöistä enempi ulkoilupainotteista pyöräreiniä, niin silloin mä otan kohteeksi jonkun tommosen venesataman, kun niissä yleensä on tommonen lepposa merinäköala. Mikäs siinä? Sitten kahvivehkeet siihen kasaan, trangiaa pystyyn, lättypannu kuumaksi. Kaikki on nimittäin pakattu valmiiksi tähän pyörään, näihin bikepacking varusteisiin. Pyörähän on pakkaatu varsin täyteen. Laukkua on jos jonkun näköistä. Ehkä se, että miten laukut on pakattu, ei ole mikään tommonen bikepacking-taidon näyte, että juuri näin pitäisi laukut pakata. Esimerkiksi tuolla Ortliipissä on pohjimmaisena tuo pyöränkorjaussarja. Että jos tulee flättejä ja tarvitaan korjaussarjaa, niin saa purkaa sitä trangia ja taukotakkia ja vähän muutakin pois tieltä. Mutta jos niin käy, niin sitten niin toimitaan. Mutta että nämä flättipolkimet isoilla nastoilla voikin olla hyvän tuntoiset kapistukset. Vauhti kipuaa tonne päälle 30. 35 on nyt. Se oli muutama viikko sitten näillä paikkein, kun taannoisella lenkillä niin takarengas tyhjeni. Kahtokaa kaikki, mulla on sisuri puhujenno, hei! Ihan ajattelin, että nyt mä ajan vasiten taas tätä kautta ja oikein koettelen tämän mahdollisuuden
saada takarengas puhki. Kestääkö kators kiinni? Tässä on tuosta terävän näköistä kiveä tien pinnassa aika paljon. Olisiko jotain hiekotussepelin rippeitä? Tai sitten tätä mursketta, mitä on tuonne tuollaiseksi valliksi tien molemmin puolin kylvetty. Tiedä häntä. Toistaiseksi renkaat kuitenkin ehjänä. Voi kyllä sanoa, että harmaaksi käy maisema. Ei juuri enää ruskasta tietuakkaan. On todella syksyinen fiilis. Mutta hyvällä tavalla hyvä syksyinen fiilis. Teräsrunko, koukkusarvet, runkovaihteet, kaikki toimii. Kilometrejä kertyy tuhansittain. Ja siinä on muuten mittarissa aika hyvät kilometrimäärät. Voisin vaihtaa hiilikuitun, vaihteet laittaa jarrukahvaan, vaan helposti en luovu fillaristain. Ja siinähän on mulle pöytä niinkö tilauksesta. No niin, täällä sitä ollaan. Taukotakki päälle, pyörä parkkiin, teräsrunkokyökki pystyyn. Trangia on semmonen ruottalaisten lahja maailmalle. Mutta joo, silloin kun se kulkee meikäläisen pyörälosterissa mukana, niin olkoon tämä viritelmä tästä edes nimeltänsä teräsrunkokyökki. Kahvin keitostakin ulkona retkiolosuhteista voidaan tehdä hifiä. Mä tykkään sen verran helposta meiningistä, että mulla on täällä rasiassa valmiina nämä pikakahvijauheet. Tosiasia meikäläisille on se, että täällä ulkoilmassa nautittuna melkein mikä tahansa kahvi maistuu hyvältä. Retkeilyetiketin mukaisesti paikat on jätetty yhtä siistiin kuntoon, mitä ne oli tänne tullessakin. Teräsrunkopyörä kuljettajineen.
on valmis jatkamaan matkaa. Taas tie on edessäin, pitkä matka alkassa, se on randonneur elämää. Ehkä renkaat pyörii jotenkin, joskus ketjut kolisee, vaan brevetit ei kesken jää. Hauska ajopäivä, kun oikeastaan ei mitään sen ihmeempiä suunnitelmia ole, että miten tästä reissuani jatkaisin. Kahvia on juotu ainakin 3 kupillista ja lättyjä syöty 6. Ja senkin edestä hengitetty raitista ilmaa. Kyllähän näin hyvät tankkaukset täytyy hyödyntää. Sitä ajattelen, että jonkun lenkin heittäisi. Mutta ei liian tarkoilla suunnitelmilla tänään. Nostetaan purjet ylös ja katsotaan mihin tuulet vie. Graveliajo ei oikein tänään nappaa, joten en lähde tuota Knutersin tietä tänään koluamaan. Sen sijaan pieni pätkä maantietä ei olisi yhtään pahitteeksi. No, Sotungin tie kääntyy oikealle päin, tuossa muutamaa 100 metrin päässä edessä päin. Mä käyn Sotungin lenkin ajamassa ainakin nyt tähän väliin. Siis ihan parhaita tämmöiset pyöräilyyn varatut vapaapäivät, kun saa vähän mennä ja tehdä miten huvittaa. Ja millä nopeudella huvittaa. En yhtään tiedä paljonko tuossa tuli aikaa vietettyä tuolla Karhusaareen satamassa. Kyllä siinä äkkiä semmonen päälle pari tuntia saattoi mennä. Vaikka eihän kellon vilkuileminen tietenkään ole näiden reissujen idea. Hauska vain ajatella, että jos tuo koko ajan olisi veivannut konkelia, oltaisi jo varmasti Porvoon itäpuolella, jos siihen suuntaan olisi lähtenyt. Mulla on harvemmin aikaa lähteä mihinkään semmoisille pitkille yön ylireissuille. Siksi mä aina tein tämmösiä pieniä päiväretkiä. Käyn jossakin lähellä ja leikin, että olen jossain kaukana. Mielikuvituksesta on apua. Ilma on kuitenkin yhtä raitista. Sama ollaanko kilometrin vai 15 vai kenties 100 kilsan päässä kotua. Ja kylläkö tässä liikuntaa saa? Kyllä tästä oma kroppa ja mieli kiittää. Sitähän voisi käydä tuolla Tasakalliontien parkkipaikalla vaikka kääntymässä pienen sakkolenkin. Kerta kun purjeet on ylhäällä ja mennään minne tuuli vie, niin tuuli puhalsi mun purjeisiin sillä tavalla, että pyörä kulkee nyt tähän suuntaan. Tässä kohti aina miettii, että jos vain olisi se kevyempi vaihde käytössä. Kokonaisuudessaan käy nopeammaksi kävellä tämä mäki ylös kuin se, että väkisin yrittäisi veivata naama irvessä mäen ylös ja sen jälkeen hajoilisi kramppeihin. Oli mulla itse asiassa yksi aika eksakti syy tulla käymään juuri täällä. Kahvi pukkasi pissittämään siinä määrin, että täytyy käyttää kansallispuiston palveluita. Aikaisempia videota katsoneet henkilöt saattavat tietää, mikä paikka on kyseessä. Tätä ihanuutta. Nonni, se oli siinä. Runko painaa aivan liikaa, ylämäki vasta tuuli, tässä kohti reiteni kramppaavat. Vaan mitä siitä, jos mäet juostaan, matka jatkuu, jalat elpyy, siitä parhaat tarinat
alkavat. Ei sitä loppujen lopuksi kauas tarvitse kotua lähteä, että löytyy vähän rauhallisempia tiealueita poljettavaksi. Ei mun kyllä mihinkään tämmöiseen pitänyt tulla. Harhauduin reitiltä, jota en ole edes piirtänyt. Voitteko uskoa? Pyörän jäljet tästä menee, siksi menen minäkin. Lamppuja mulla heva on mukana, että pitää ennen pimien tuloa kotiin keretä. Mitäs kello on? No 14.46. Anna tässä sen verran aikaa pienelle seikkailulle. Taas tie on edessäin, pitkä matka alkaa saa, se on randonneur elämää. Näistä reissusta jää kerrottavaa tuleville sukupolville. Ehkä renkaat pyörii jotenkin, joskus ketjut kolisee, vaan brevetit ei kesken jää. Päivää. Näin sitä meillä pärreinataan reveteillä. No, rasvasia lättyjä söin 6 kappaletta ja 3 kupillista kahvia. Kaloreita sain sen verran. Ja kyllä ne todellakin tällä vaelluksella kärryää pois. Tuolla jossakin talojen takapiholla mä äsken rymysin. Mikä helpotus. Ihanaa asfalttia. Joo! Kyllähän se nyt sillä lailla on, että ajelen vähän aikaa Koivukylää kohti. Ja sitten ajelen sitä Honkanummen ja mitäs muuta siinä onkaan näiden lähiöiden läpi. Iltapäivä alkaa olemaan jo pitkällä. Se on sillain, että pian tulee hämärä ja alkaa olemaan viimeiset hetket, että viittii ilman lamppua ajella täällä. Tässä Talaven korvalla kuitenkin tuo pimiä tulee nopeaa. Voisi olla aika summata vähän fiiliksiä muutenkin. Ylipäänsä kannattaa ajella sillä mentaliteetillä, että lähtee tiettyjen tuttujen raamien puitteissa vähän seikkailumielellä ajamaan tarpeeksi evästä ja ruoanlaittovälineitä mukanaan, purjeet ylhäällä, suunnistaen sinne mihin tuulet ja oma mieli vie. Kannattaa käydä erikoisissa paikoissa. Kannattaa yksi spotti valita, mikä on semmonen niin kuin vähän pakollinen rasti, että siellä käydään esimerkiksi kahvilla. Mielellään semmonen paikka, joka on lähellä, mutta jossa ei käy usein tai jossa ei ole ennen käynyt. Sitten improvisoi vähän lennosta, että ajellaanpa tuonne ja tänne ja sinne ja vähän mihin sattuu. Se jos joku. Se on ihanaa ja se virkistää. Sitä mä en vielä tiedä, onko tämä tämän vuoden viimeinen lenkki Ralekilla. Ennen kuin Teräsruuko vetäytyy talvilevolle. Jos sitten käy sillä tavalla, että tämä on viimeinen ulkolenkki Ralekilla tänä vuonna, niin olihan tässä ajossa kyllä semmoista grande finale fiilistä, eeppisyyttä ja hienoja hetkiä, että tämän lenkin myötä voisi hyvinkin pistää Ralekki-ajelut pakettiin, pyörän huoltoon ja Teräsrungon talvilevolle. Ja ottaa Genesiksen sitten aktiivilenkkeily käyttöön. Kahvikuppi, pari pullaa, lihakeitto, ehkä leipää. Kaikki maistuu tien päällä, totta kai. Juomapullot runkoputkeen, evässuklaat paidan taskuun. Matkaratsu myöskin heinänsä sai. Se alkaa, kuulkaas, olehee sillä lailla, että tämä lenkki alkaa tulehen päätökseensä. On ollut ilo ajaa tämä lenkki ja ilo jakaa se sinulle, hyvä ystäväni, tämän videon välityksellä. Taas tie on edessäin, pitkä matka
matka alkaa saa, se on randonneur elämää. Ehkä renkaat pyörii jotenkin, joskus ketjut kolisee, vaan brevetit ei kesken jää. Että kiitosta siitä, että olit mukana. Palataan asiaan. Heippa!